Jami Radio. Jami Radio. Jami Radio. Radio Nova. Uutiset. Ranskan sarjamurhaajan Mohamed Merahin veliä ja veljen tyttöystävää odottaa oikeudenkäynti, kertoo uutistoimisto Reuters. Merahin äiti sen sijaan pääsee pian vapaaksi. Poliisi pidätti kolmikon tiistaina. Syyttäjä päättää pian, saavatko sarjamurhaaja Merahin veli ja hänen tyttöystävänsä murhiin liittyviä syytteitä. Mohamed Merah surmasi Etelä-Ranskassa hiljattain 7 ihmistä. Hän kuoli itse poliisin luoteihin. Päivän ylilämpötila on tänään pääosin +2–6 astetta. Itärajalla ja Pohjois-Lapissa ollaan 0 tuntia. Radio Novan kello 9 uutisesta toimitti Jouni Sipilä. Hyvää huomenta. Erittäin hyvää huomenta. Nyt ollaan jännän äärellä. Jos ette tiedä missä ollaan, niin ollaan ihan uudessa studiossa. Tämä on Radio Novalla historiallinen aamu. Ja Elina Viitanen, sinä joka olet minun kanssa täällä tänään, niin kiitos siitä, että saan jakaa tämän hetken sinun kanssasi. Kiitos Janne, että hoidat tuota uutta tekniikkaa, joka näyttää tällä hetkellä vielä omiin silmiin niin todella hienolta, mutta sen verran pränikältä, että en ihan uskaltaisi itse koskea. Radionova.fi-osoitteesta pääsee katsastelemaan aivan hetkisen kuluttua, miltä tämä uusi studio oikein näyttää ja mistä tänne muutettiin. Tekniikamiehiä on paikalla, luojan kiitos. Yeah. Vaikka täytyy sanoa, että tuossa mennä viikolla, kun ihmiset alkoi puhumaan, että hei, että kohta tulee uudet vehkeet, että jännittääkö, ja sanoin, että ei jännitä yhtään, niin kyllä tuossa tänään viimeistään tuli semmoinen olo, että kun vaan nyt kaikki menisi jotensakin hyvin. Ja hyvältähän tämä näyttää ja musiikkiakin on tulossa ja jatkuvuus säilyy, kohta sen kuulet. Elina Viitanen, Janne Virtanen seurassa. Kello on 19 minuuttia yli 9 ja paljon tullut tekstiviesti palautetta numeroon 17275. Hyvä niin. Siellä on sekä palautetta että tsemppiviestejä. Palaute koski lähinnä meidän starttia liittyen siihen, että meillä oli Jouni Sipilä uutiset lukemassa täällä uudesta studiosta. Yhteysstudio, tai siis varsinaiseen uutistoimitukseen on vielä vähän rakentamatta. Ja siinä oli ehkä vähän tasoeroja tuossa, että kaikille ei kuulunut se uutisten puhe. Korjataan se viimeistään seuraaviin uutisiin. Meidän puhe nyt onneksi pikkuhiljaa kuuluu vissiin aika hyvin. Joo, paljon on tosiaan tullut palautetta ja terveisiä uuteen studioon. Kiitos niistä. Tosiaan radionova.fi-osoite myös kyllä hetkisen kuluttua. Siellä näkyy nyt jo kuvia siitä, miten remontti on edistynyt ja siellä on kuvakalleria, jonka meidän Christopher on koonnut, missä on näkymiä sieltä meidän vanhasta studiosta ja sitten siitä tosiaan, mistä on lähdetty ja mihin on nyt päädytty. Mutta tämmöisiä tämänhetkisiä kuvia, miltä nyt tänä aamuna tämä studio näyttää, kun täältä on vihdoin myös rojut siivottu pois, niin niitäkin sinne ilmaantuu, joten niitä pääsee sitten katsastelemaan. Ja tosiaan yhteystiedot ovat aivan samat, että 0806000 on puhelinnumero studioon ja 17275 tulevat tekstiviestit perille. Jami Radio. Jami Radio. Jami Radio.